No ei Häh? tuu tänne sunkaan. Niin, sä olit siellä jo. Ei täällä aina peli kauan kestä. Aina hetki, mä katsotaan yläkerralla. Todennäköisesti tulilahan. Jep. Äänyt päältä. Oho! Eikä menne millään sit enää, että lähtee vittuihin. Niin tossa Waltsikalla. Tossa Southwestissa on yks. Taas etää vähän kahden renkaan. Microphone muted. Toi on